Ja White loistaa Gary Paytonilla, ottaa karkin pois toiseen, että päätyy Steppe Curry. Curry katsoo, löytyykö tilaa. Curry, step back kolmonen. Tuo on vain törkeä. Kysymys, onko toi nopea toi? Pari steppausaskelta siinä ja otetaan toi askel taaksepäin, niin se on kyllä ihaltava. Ollut vähän huolimaton. Curry jarruttelee. Screenia tarjoaa Otto Porter. Se vaihdetaan. Sen jälkeen screenia tarjoaa Wiggins. Horfordia vastaan halutaan haastaa Curry. Älä nyt viiti! Stephen Curry naulaa hiljentää TD Gardenin. Warriors johtaa viidellä erinomaisen Celtics-startin jälkeen. Hienosti Derek White puolustaa, pakottaa Curryn ajamaan, mutta Curry jestas mitkään viimeistely. Siinä näytettiin Robert Williamsille, että kerran torjusit, toista kertaa storyttätään jo. Wigginsin kättä vastaan, niin sitten heittää ja menee sisään, mutta se on niin staattinen tilanne ja Golden State siinä niin hyvä apupuolustajana. Wiggins kuitenkin todella hyvä palloisen puolustajana. Toinen kaveri, joka on aika hyvä, on Stephen Curry. Hän viimeistelee kasvattaa eron 4. Se takaoveen, se avaa tilaa vähän Currylle. Curry rankaisee lähestymistä ja onnistuu! Näin päätetään Celticsin pisteputkiin vakuuttavalla leijapilla ja aloitus on 3 pisteen suoritus. Kyllä, hienosti hyökätty. Nopea leikkaus, joka näkki leitoon. Eniten tai hänen on selkein tai helpoin tuoda jotain lisää, kun Celtics häntä niin passiivisesti puolustaa. Pallo postiin Draymond Greenille, sillä vapauttaa Steppe Curry. Curry hypärii ilmaan, pankin kautta tyylikkäästi pohjaan. Hyvin käytetään hyödyksi sitä, että Horford ei halua näitä tilanteita vaihtaa. Joo, ja hyvin totta kai piirretty kuvio, mutta... Vapareen aikana korvanut Otto Porterin näin. Warriors tässä avausviisikossa, mitä he ovat enemmän startanneet tässä sarjassa ensimmäisessä 3 pelissä. Wiggins vastaan Tatum, Curry ja juoksetaan Curry 3. Kyllä vain! Nämä pallottomat actionit, missä käytetään nimenomaan joko Robert Williamsin tai Al Horfordin pelaajaa screenaan ja Currylle tuntuvat toimivat. Joo, ei. Selkeästikin Boston haluaa pitää heidät vähän lähempänä koria ja silloin sitten on tietenkin vaikeampi auttaa, että jos se screeni osuu hyvin, niin pääsee. Viimeistä kulmaa löytynyt, mennäänkö Levin kautta vai ei? Curry odottaa Looney palloskriiniä. Curry 3 ilmaan. 3 sukkana säkkiin! Se näyttää, kun Steph Curry ottaa ton heiton ja kädet lähtee eri suuntiin ja jalat vähän joka puolelle, ettei hän toi voi mennä, mutta niin se vaan menee. Curry odotti vielä tilanteesta, niin tarjoilee screeniä. Sen jälkeen Gary Payton toinen. Curry tuolta. Nyt tuli kyllä kontakti selässä, 3 ilmainen pohjaan ja ymmärrän kyllä Curryn ärsytyneisyyden. Nyt on pakko sanoa, että olisi pitänyt olla 4 pisteen suoritus, mutta heijaa mikä heitto. Curry jatkaa räksyttämistä. Curry haastaa Horfordia, roikkuu ilmassa, löytää Paytonin. Payton vielä jatkaa Currylle, Curry 3. Nops! Puhuit siitä pallottomasta liikkumisesta, niin siinä hyvä esimerkki siitä, että annat pallon ulos ja jatkat pelaamista. Myöskin loistava maltti kävi Paytonilta, että näki, että sieltä tulee aavistuksen parempi heittäjä ja tarvitaan hänen heittämään. Warriors siirtyy johtoon. Curry ja vastassa nyt Jaylen Brown. Curry. Saako vähän tilaa luotua? Saa Klay Thompsonille. Thompson! Nops! Se on hetkellinen. Tarvitko sen ihan pienen alle puolen sekunnin nukahduksen ja jätät Klay Thompsonin noin vapaaksi, niin nää vapaa heittää. Ja Curryn heitto uhka vapautti sen, kenties liikahistorian toiseksi, kun taas Smart. Looney tarjoilee palloskriiniä, Curry. Hyvät kädet Smartilla, Curry ei löydä heittotilaa, Curry ylläpitää kuljetustaan. Uusi screeni kevaan Looney, Curry, kova kontaktipeli jatkuu, Curry vastaa Robert Williams vaihdon jälkeen, Curry helposti peittiin Plotteri ilman Plotterin pohjaan. Kova kuppi, paljon joutui tekemään töitä. Mutta sitten loppujen pääsi helposti ohjaa, että Robert Williams päätti, että otan sen step back 3 pois, että sitä ei nyt heitetä, että pakotetaan ajamaan. Mutta tämäkin löytyy Steph Curryn. 3 ohi Smartin ja Draymond Greenin kanssa. Hyvää painia. Ollut viimeiset minuutit kuin Draymond Green. Epäröi, palauttaa pallon Currylle. Curry, 3! Älä nyt viiti! Varmaan kaikki tiesi, että Steph Curry tulee ton heiton ottamaan, mutta toi... Kun tässä on aika kovin arvosteltu Draymond Greenia, niin tossa hän on todella hyvä, että mitä Steve Kerrkin huusi sieltä, että vauhtii ja pystyttiin hänellä antaa Draymond Greenia tuohon puolen kenttään pallon, jolloin hän pistää kaasun pohjaan ja osaa pysähtyä ja katsoa sen jälkeen, että
kuka on vapaa pelaaja, että en sanoisi Steph Curry oli vapaana, kun hän toi heiton otti, mutta on jo vaikeat tilanteet myöskin, sä oot 1-1 tilanteessa siinä ja hyökkäjä pystyy harhauttamaan kumpaan suuntaan vaan, ja sitten kun toi heitto lähtee noin nopeasti, niin ei ole helppoa. Toi on muuten hurja tilasto, 20 vähän shokissa tuosta Curryn suorituksesta, mutta nyt pallo on pelissä, joten jatketaan eroa 6, alle 100 sekuntia otteluaikaa jäljellä Tatumille pallo nimenomaan, Horford joko nyt, no nyt! Iso heitto. Just heitti kolki ohi ja ei minkäännäköistä epäröintiä ja pallo ilmaa vaan. Samalla pakko sanoa, että Warrior haluat antaa mieluummin se puolimatkan hypäri Tatumille, missä hänellä asema oli. Curry vastaa White. Curry kulmaan Draymond Green, joka vihdoin ottaa häneltä Wiggins extra syöttö. Thompson! Tämä on vino levypallo Draymond Green! Curry vastassa White! Greeni Draymond Greenille, että Tatum hänessä kiinni short rolliin Draymond Greenille. Tässä hän on ollut eteenpäin vuosien saatossa. Löytää Loonin! Ja toi on ehkä tilanne, mitä Boston Celtics ei kannata tehdä, että joko se vaihdetaan, tai pitäisi vaihtaa sinua Jason Tatum puolustajana, eikä antaa tuohon Greenille tuohon short rolliin, koska tietää kuinka hyvin Boston, ei, Golden State sen hyödyntää. Ja samalla upea puolustus Klay Thompsonilta, Jaylen Brown ei saa pidettyä palloa kentällä, Warriors todella lähellä tasoittaa tätä ottelusarjaa, mutta aikaa vielä paljon.